Joo, eli tämmöiset tällä kertaa, eli tämmöisellä viinalla pitäisi tehdä tommonen kello 3 aikaa aamuyöstä setit. Tai ennen kuin me tehdään vittu mitään, niin me testataan, että onko tää viinaa ylipäätänsä. Eli me kaetaan tosta. Kaetaan kurkkuun ja oli se viina. Eli tommonen pitumonen jääpala tuonne väliin ja sitten mitataan tuo viina tonne ja tuo 2 sentilitraa on ihan ok ja tonne kaatuu. Sitten meillä on, viimeksi oli mustikkamehua, nyt tämmöstä vitun tropikaalipaskaa. Oho, nyt sinne kaatuu. No ihan raikasta settiä ja sekoitetaan tää koko homma ja olisiko se siinä? Ois. Otan sen tuohon. Noniin. Tää on semmonen kello 3 aikaa aamuyöstä juoma. Ei voi mitään.